Okay, here we go. Here we go. Ja mitä mun pitää tehdä? On se kysymys edelleenkin. Johon haluaisin vastauksen vähän niinku. Also, en yhtäkään Slendermania halua nyt nähdä. Missään mitenkään. Deer stand. Pääsinkö mä sinne kipemmän? Kipä. Miks et kipeä? Mikä nappula on kipeä ylös nappula? No, tässäkin on kaksi moodia. Vähän niinku Alan Wakeista tulee itseasiassa tästä mieleen. Wow, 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 wow. Aikaa. Lopeta. Kuuluu koko ajan jotain askelia. Mihin mä oon menossa? Mä en tiedä yhtään mitä mä teen, mihin mä meen, kuka mä oon. Mistä mä tuun? Mitä mä haluun? Kulman. Lopeta! Miksi pidät tommosia ääniä? Lopeta. Mitä mä teen? Lopeta! Miksi tää koko ajan kuuluu askeliin? Kukaan ei oo missään. Se kuuluu koko ajan samasta suunnasta. Siis kun mä käännyn sinne suuntaan, niin se menee silti siellä, niinku, se menee pyöri ympyrää. En mä osaa selittää. Toivottavasti, että tää audio tulee kunnolla, niin... Ei näitä lappuja halu kukaan kerätä. En pidä yhteen tästä. Oh, oh my fucking balls. Holy fucking balls. Oh, oh. Lopeta, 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 lopeta. Miks sun lappuja on täällä ympäri paikkaa? Ei ole kivaa. Korjailla sun sotkuja, Slendermies. Juoksen, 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 et näe minua. Au. Mitä? Mikä se oli? Mikä helvetti se oli? Holy fucking Jesus taas! Don't do that shit! Siellä se on, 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 siellä se oli. Mä näin sen. Sulla oli sen auto vieressä! Ei. Ei. Vittu, tää on pieni paikka. Mä pääsen pakoon, koska tää on vittu seinä. Seinä. Enemmän lappuja. Lisää. Minun 4. Whoa, we're halfway there. Ei, en katso. Whoa, we're halfway there. Whoa, 5 out of 8. Suck my dick, you tall fat freak. Whoa, I got a flashlight. Missä? Mä en näe sitä. I cannot see. Lappu. Kiev. Kiev. Oh my god! Oh my god! Go away, please! Go away! Leave me be! Et näe, lappu. Et näe. Et näe mua. Et näe mua. Vittu, mä kuulen koko ajan tää ääni. Lopeta. Miks toi auto ihan mäsänä? Miten se valot toimii näissä? Oh god, sä hetti mun perässä perkele! Miksi täällä on lappua?
Why cannot I has? I just want... Missä niitä on? Tahdon lappuja. Lisää lappuja. Mä en näe mitään. Sekin vielä. Missä tää? Okei, okei, ei mennä sinne suuntaan, se on tää paskasuunta muutakin, jos haluunutkaan mennä sinne suuntaan, se on tää. Okei, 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 no niin. Mä en näe taaskaan mitään. Vittu, tää jätkä pärisee niin perkeleesti. Lappu, oh my god, lappu. Mä en näe mitään. Mihin suuntaan mä menen? Mitä tää esauttaa? Täällä on jotain. Ei tää sama saatana paikka. Hyppää alas. Anna mulle lappu. Please, mä vaan haluan lappu. Haluan vain lappu. Ei. Mikä tää on? Huutelta! Camping-makkara. Kiitos. 6. 2 vielä. 2 vielä. 2 vielä. We got this. We got this. Onko siellä lappu? No. Oh my fucking god! Jesus fucking Christ, kun se voi räjähtää sieltä saatana eteen. Mitä vittua mä edes tein näin lapuilla, perkele! This is not good because I've already been here. Lopeta. Välittömästi seis. Imminent stoppings. Kiva, kun se on 2 metriä mun takana, niin vittujen kevät! Lopeta. No, jos mä vielä kerran juoksen sen läpi, niin pakko se, että jotain jo löytyy. Lappu. Ei se mitään lappu on. Jesus Christ, miksi sä haluat, että mä menen sinne suuntaan? Lopeta. Seis. Seis! Saatana sentä, herran jumala! Jesus Christ, lopeta! Aikunen mies! Kiusaa toisiin tolle. Pärinä! Jesus! Mä täytyy koko ajan vaihtaa suuntaan, mä en yhtään missä mä menen enää. Tiki. Mortal Kombat! Eikö me voitais olla kavereita tai jotain? Saatana sentään. Jesus! Pakko tehdä toi joku vitu pussi, saatana! Maa sisään. Tossa se on! Oh, halleluja. Yks vielä. 7. Pakko sen olla täällä se yhden. Sen viimeisen lapun on pakko olla täällä sisällä. Odota. Ei mennä sinne. Haistittu. Odota, mä vaan kyllä mä sen vielä saan saakeli. Oh fuck. Okei, en saa. Pidä hyvälläs. En tarvikaan kuin 7. Piirrän viimeisen itte. Lopeta, Elpär. Pär must stop now. Ah! My Jumis, kivi ja apua! Juoksen nyt saatana läski, se on jää sun vieressä! En edes pelästänyt. Vitu jumpscare. Ei taas, vittujen kevät. Apua.
semikuumottava tunne siinä vaiheessa, kun se on ihan vieressä ja sä kuulet sen. Ja kun se tärisee taas saatanaan sun selkästä takana. Tuu vittu saa jonne! Jeesus Kristus, perkele! Laput ei oo parhaita, ne on ihan perseestä. Täällä! Se on täällä. Ei tietenkään oo täällä! Et vitus juokse seinien läpi. Siellä! Mitä nyt? Mitä? Mitä nyt tapahtuu? Mitä tapahtuu? Apua! Juokse nyt, saatana! Mitä? Apua! Nyt se teleporttailee mua! Juokse! Juokse, saatana! Missä? Voitin mä peli! Mä voitin! In your face! 8 lappua! In your mother... Fucking face. Ei se peli loppunut vielä.